Pukilla rupeaa olemaan kauden tärkein ottelu aivan ovella. Kyllä tuntuu, että vielä viime matsi hieman kolottelee selkää, joten pakko on päästä treenaamaan ennen torstaita. Kukahan mahtaisi? Nyt minä tiedän, Hofrenin Otto, Kumpusen kiltein tonttu, hän tietää hyviä treenivinkkejä. Soitanpa Otolle. Eipä tässä ihan normaalia, että voimaharjoitusta menossa tekemään ja mitä ihmettä. Joulupukki soittaa. Vastaa. No terve joulupukki. Terve Otto. Ollaanko sitä oltu kilttinä Otto? Hyvin menneen. Kilttinä ollaan oltu ja tässä vielä viikko pitäisi kärvistellä ennen pukin saapumista kylään. Pukillakin olisi yksi toive näin joulun alla. Lähtisitkö antamaan minulle pari treenivinkkiä tuonne punttisalille? Ilman muuta. Nähdäänpä pukki sitten siellä. Tervehdys Otto. No terve pukki, pitkästä aikaa. Lähdetään katsomaan missä kunnossa pukki on. No ilman muuta lähdetään. No niin, otetaanko pukki lämmittelyt tuon kahvakuulan avulla siis? Kuule Otto, pukki on sen verran vanhan liiton miehiä, että mä en mitään lämmittelyjä tarvii. Mennään vaan suoraan tuohon reenipaikalle ja laitetaan painot tankoon ja lähdetään tekemään harjoitus. Pukkihan näytti olevan vallan rautaisessa kunnossa tänään. Kuulepas Otto, kyllä pukki on nähnyt, kun te täällä illan pitkät olette reenailleet. Näytätte itse olevan kyllä vahvemmassa kunnossa kuin koskaan ennen Siilijärvellä ollaan oltu. Siitä osoituksena kävin ostamassa uuden Siipe-kausikortin kaudelle 2016. Käy sinäkin ostamassa omasi.